No terve. Tervetuloa mehiläisten maailmaan. Joo, tässä on nyt kierrellyt eilen ja toissapäivänä vähän mehiläispesiä ja tänään olisi tarkoituksena kans vähän kierrellä, eli noihin nytten vaihdetaan vähän pohjia. Sellainen tilanne, että olen löytänyt mehiläispesille ostajan, eli menee nytten kuitenkin ihan semmonen iso määrä. Laitetaan tuo kerran kiinni väliin. Tullut savut naamalla. Isompi määrä mehiläisiä lähtenyt kerralla myyntiin, eli saan silleen yhdelle ostajalle menemään, niin kuin vähän toivoinkin. Pienemmällekin pesämäärälle olisi ollut ostajia, eli 1, 2, 3, 4 pesäostajia. Mutta nyt kun löytyi kuitenkin sitten tommonen ratkaisu, että menee yhteen paikkaan kaikki, niin se on minulle silleen kätevin. Saan sitten niinku hoidettuun könttänä koko homman. Joo, samalla nyt sitten niin vaihdetaan puhtaat pohjat näihin pessiin. Ja kaikki en ole nimittäin vielä kerennyt vaihtamaan. Joo, eli tosiaan niin sikiöinnin tarkastus ja muuten katso, että se pesä on silleen, että riittää nyt ruoka. Tässä on nimittäin kylmempää jaksoa vielä tulossa tässä välissä ja näin, niin ennenkä sitten pesät lähtee seuraavalle omistajalle, niin riittää eväsiä omistajalle ja hoitajalle ennen kaikkea. Riittää tosiaan eväs sitten näissä. Siinä on vielä talviruokaa peitettyä keskellä. Katsotaan mikä tilanne tässä. No niin, täällä on jo. Tässä on vähän tummempi kakku on kyllä, mutta voi kun sais näkymään kameraan, mutta siellä on sikiöintiä. Eli tommosia niinku toukkia on jo. Ja kyllä siellä munintaakin on, mutta tää on tietysti aina vähän kameraan näyttäminen on semmonen haasteellinen juttu, kun se on aika tälleen, etenkin jos noita munia kattoo, niin että missä kulmassa on tuo kakku, että se valo sopivasti näyttää sinne. Siinä on kans nuo on peittosikiöitä, eli siinä on niinku kansi päällä ja siitä sitten syntyy uusia mehiläisiä piakkoin ja täällä on sitten alkaa niinku olla toukkavaiheessa ja munintaakin jo. Tai munintaa ja siitä sitten jo toukkavaiheeseen. Mutta hyvin on kyllä, on tosiaan sikiöinti. Tähänkin on mehiläistä syntymässä ihan koht sillä. Joo, se menee sinne. Mutta tässä pesässä on tosiaan hyvin on sikiöintiä. Ruokaakin on vielä näkee hyvin tuolla reunalla. Siitä pöllyhän virtaa nyt pessiin vauhikkaasti. Että sen puoleen on kaikki hyvin ja tänä keväänä niin näyttää, että keskimäärin on kyllä aika vahvoja pesiä, että hyvin on niinku asiat sitä ajatellen, jos nyt niinku kesää tästä puskee päälle. Puskee voimakkaasti päälle, niin kerkee pesät vahvistumaan. Mutta kyllähän se nyt näyttää kuitenkin, että se no huomenna on jo vähän viileempi ja nyt loppuviikko ja ensi viikon alku taitaa olla ainakin niin semmoista aika viileetä, että kyllä se sitten sen jälkeen pitkä ennuste näytti, että sieltä olisi taas lämmintä tulossa, mutta onhan tää niin lämmin ollut, että ei se vähän mikään ihmekään, jos vähän jarrutteloo tätä kesän tulloa ja ihan hyvääkin niin. Tuolla näette tommosta,
Yritän katsoa kamera näytöltä tuossa. Tuommoista keltaista, niin se on nyt siitepölyä pakattuna sinne, eli se on nyt tätä uutta tämän kevään siitepölyä. Joo, tää pesä nyt on ollut taas vähän turhankin kauan tässä auki, että tässä kun yksinään touhuille, niin tää tapahtuu vähän nopeammin. Mutta aina kun ottaa kameran, niin sitten vähän se toki ottaa aina oman aikansa asetella ja laitella. Tämmöistä pienempää kähräämistä, kun on, jos haluat näyttää jotain tuosta vielä kehiltä, niin on kahottavaa, että se nyt sattuisi suurin piirtein sinne kameran linssiin. Jos nyt lies sattuna, en tiedä. Ei muuta kuin kantta päälle. Katsotaan vielä tosta. Nyt näette, niin tossa on mehiläiset kuljettaa siitepölyä, eli noissa jaloissa on tommoset keltaiset rollukat, pallukat, niin sitä siitepölyä virtaa nyt pessiin. Ja tosiaan sitähän ne käyttää tuohon toukkien ruokkimiseen siitepölyä hyvin voimakkaasti ja toivottavasti jossain vaiheessa sitten myös Lassen ruokkimiseen. Eli kyllä me meinaan kerätä näitä tai kerruttaa siitepölyä tänäkin kesänä. Katsotaan minkä verran sit saa. Et viime kesänä omaan käyttöön sai, mutta se nyt jäi kuitenkin vielä vähän vähäiseksi. Mutta nyt mä teen pohjanvaihon tähän pessään, joka tapahtuu siis näin, että otetaan tästä tosiaan pesä ja siirretään se tuohon katon päälle. Siirretään pohja pois. Ja otetaan tieltä puhas pohja ja laitetaan se tuohon tilalle. No. Se on näin simppeli. Tää on tietysti vielä helpompi tehdä. Niin kuin eilen meillä oli Taina kaverina, kun kierrettiin tuolla, niin sitten mie vaan nosti aina pesää ilmaan tai aina tempas vanha pohjan pois ja tyrkkäs uuden tilalle ja lasket siihen. Mutta kohtuu simppeli on niinku yksi osasto sit tälleen yksinkin hoitaa. Sitten vielä pienennetään lentoaukkoa noin. Ja nää laitetaan nyt tähän ihan sitä varten, kun nyt on viileitä kelliä tosiaan tulossa. Ja tässä vaiheessa on tärkeää, että ne mehiläispesä pysyy lämpimänä, kun siellä on nyt sikiöinti käynnissä. Ja kuitenkaan se mehiläismäärä ei ole vielä semmonen massiivinen, niin sitten saavat hyvin kehitettyä uusia pikkumehiläisiä. Vanha pohja on tämän näköinen. Siellä on vielä vähän kuolleita mehiläisiä ja talven aikana on pikkusen ollut kosteutta, niin se on ottanut vähän hometta tuonne takalaitaan. Mutta tää sitten tehdään niin, että tästä kaavitaan nuo vanhat pois ja sitä vähän toholla liekitetään, tehdään semmonen desinfiointi siihen ja sit sen saa käyttää uudestaan. Joo, mutta semmonen tosiaan vielä, että silloin kun tein sen mehiläispesien myyntivideon, että taidan luopua ja myydä, niin kaikki kuitenkin sitten tapahtui aika nopeasti. Niin kuin tietysti pitääkin, että ei jää vatuloimaan. Eli pesille sitten löytyi ostaja ja yhteydenottoja tuli mukavasti ja näin. Ja niin kuin väärinkäsitysten välttämiseksi, niin kyllä taisin siinä sanoa, mutta kuitenkin joku viestikin tuli, että miltä en näistä hunajaa saa, mutta saa hunajaa. Siis en ole luopumassa kaikista mehiläispesistä, vaan mulle jää varmaan noin ehkä 15-20 mehiläispessää itselle. Ja ajatus on se, että me pienne täällä niinku pihapeltojen ympärillä ihan tässä lähialueella korkeintaan tuossa muutaman kilometrin päässä voi olla toinen tarha. Sitten se alkaa niinku muuttua meikäläisellekin mielekkääksi se mehiläisten hoito. Tämä on kuitenkin ollut nyt vähän sellainen viime vuosina. Ei nyt, täytyy sanoa, että en nyt ole niin nauttinut siitä aina, vaikka kyllä se nyt muuten ihan, ei se nyt ole niin hirveästi inhottanutkaan, mutta sanotaan, että ei ole semmoinen ehkä unelmaduuni, ainakaan tommosessa mittakaavassa sitten, että joudut jo kiertämään ja menee koko päivä siinä ja näin, että pienemmässä mittakaavassa niin ihan mukavaa ja mehiläisten hoito on tosissaan ihan mukavaa, niin
jatketaan silleen ja katsotaan sitten mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja sitä tiedä, ajatukset saattaa matkan varrella muuttua ja muotoutua, niin sitä tiedä, vaikka 10 vuoden päästä on taas valtavasti mehiläispesiä, mutta katsotaan, aika näyttää. Joo, mutta minä jatkan nyt näiden hoitamista tässä. Tästä nyt varmaan saatiin taas tämmönen jonkunlainen klippi, että mitä tässä tapahtuu ja missä mennään. Niin palaillaan sitten taas seuraavilla videoilla. Kiitoksia tämän videon katselusta. Morjes.